Minä olen Markku Pulliainen, toimin täällä Helsingin Distilling Companylla kierrosoppaana tislaamolla ja viskikellarilla. Tislaamolla mietitään enemmän noita viinan tislaamista ja mitä siellä tapahtuu, ja täällä viskikellarilla katsotaan näitä meidän tynnyreitä ja mitä sille viinalle siellä tynnyrissä tapahtuu. Kauan se kestää? 3 varttia ihmetellään tynnyreitä ja kypsymisiä ja toinen 3 varttia sitten maistellaan. Täällä maistellaan viskejä ja tuolla tislaamolla maistetaan kinejä. Mikä on semmoinen kohdeyleisö? Täällä käy yrityksiä ja yksityisiä ihmisiä. Polttariporukat saattaa olla suurin yksittäinen ryhmä. Mitä sä kerrot heidän viskistä? Periaatteessa pyrin kertomaan meidän viskeistä. Aina joutuu myös kertomaan viskien taustoista ja mitä millaisetkin valinnat viskin makuun tuottaa. Et siinä on muuttuvia osia paljon. Jo pelkästään raaka-aineet ja vahvuudet ja tynnyri on erittäin suuressa osassa kypsytystä. Mikä on nopein tapa kuulostaa viskiasiantuntijalta ilman, että oikeasti tietää yhtään mitään? Ryppää edellisen illan, että aamulla on ääni möreinä, niin kaikki uskoo sitten.